kaikki katsojat täällä varrelle. Moikka kaikki katsojat täällä varrelle. Tällä kertaa ei olla niin nuubeja. Et niin voi sanoa. Niin päin niin voisi sanoa. No voi vittu, se kääntyy vieläkin noin. Mä tabletilla eilen sain joku aikamoinen kan, mutta tää peli on perseestä mun puhelimella, koska mulla tää lagaa. No voi vittu. Kun tekee videota jostain, niin se on niin vaikeeta. Toivottavasti toi ihan perään kuulu tuonne taustalle toi, kun mun mumma puhuu ton mun serkun kanssa ja... Tau! Oi mitä vitsiä! Nyt mennään varovasti, nyt mennään vähän nopeasti. Ja tohon mä en koeta. Mikä hitto toi on? Oh my god, joo, kyllä haluan kokeilla uudestaan. No mä laitan tätä vähäksi aikaa pois päältä. No niin, video jatkuu taas ja... Haista peli vittu! No ainakin 46 varmaan uusi enkka. Joku 49 on mun uusi enkka. Kyllä tää paremmin menee kuin eilen. Kuolin eilen koko ajan. No voi vittu! No en tee tota, tuossa videossa menee aina niin vitun kauan. Vittu, terä tulee. Kekt rekt. Tausia! Mitä vitsiä täällä tapahtuu? Mitä vitsiä? Oh my god! Älä nyt vitu! Ei! Ei perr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 
Moikka!